No niin, tubeta taas pikkasen. Ei tota nykymusaa hirveästi tullut kuunneltua, tai siis totta kai tulee, mutta ei niinku sitä musaa, mikä radiosta tai jossain yökerhotyyppisissä baareissa soi. Tästä tulee pieni katsaus tässä, että mitä musaa täällä löytyy. Siinä on toi Trending Tracks in Your Country, eli mitä tässä maassa jengi kuuntelee. Siinä on Gangnam Style Psyltä, Calvin Harris ja Ellie Goldingin I Need Your Love, Imagine Dragons and Radioactive J. Kallisen Meripihuone, Macklemoren Ryan Lewisin Thrift Shop mukana myöskin Wands, Arashin She Makes Me Go, Radio Feed, John Paul, Flowridean, Lady Rolly, ja The Scriptin ja Williamin Hall of Fame. No, tämän biisin mä tiedän jo ennestään Gangnam Stylein. Siinä on tää. No, taisi pistää stereot vähän hiljaiselle. Tää on tää sama vanha biisi. Joskus elokuussa jo tullut suosioon tässä maassa. Semmosta tanssimusaa. Se on semmonen biisi. Aika kulunut, aika vanha. Varsinkin tässäkin. Se ei siis klassikot oikeasti kestä aikaa. Kyllä tästä biisistä varmaan jonkinlainen klassikko tulee, mutta ei se kyllä niin kuin silleen kovin innostavalta silti tässä vaiheessa kuulosta. Se joskus nostalgiana taas menee, mutta alkaa silleen niin kuin, tälleen niin kuin päivän hittinä paras käyttäminen, kyllä on selkeästi jo mennyt. Calvin Harris ja Ellie Goulding ja I Need Your Love. Joo. Tää on varmaan tällaista, tehdään Indiata, tiedetään miltä sen kuulostaa siellä. Kellopelit soi, piano soi, mimmi kuulostaa just tuolta, miltä se kuulostaa. No niin, ja nyt siitä tuli tällaista saatanan vajaa mielestä tanssipoppia. Todella huonoa. Ei kuulosta hyvältä. Imagine Dragons Radioactive. Tää on ilmeisesti joku, en mä tiedä, mä en tiedä tästä bändistä mitään, mutta mä kuvittelen, että tää on tehnyt musaa joskus aikaisemmin, ja nyt niistä on tullut suosittuja sitten. Varmaan aika semmoinen ihan saatanan tinkimättömiä hyviä, niin no nyt tää kuulostaa tältä, miltä se kuulostaa. Tää on varmaan rockia nykyään tämmönen musa. Ihan mieletön rockia. Todella mieletön rockia. Huhhuh, melkein post-rockiksi voisi sanoa. No niin, J. Kallisen Meripihkahuone tässä on. Tänne on levy ihan ite omalla rahallani vinylinä ostanut, että silleen, no se on ihan piirtein kuulosti hyvää musaa. Hyvä biisi. Mitäs tää? Tää on ilmeisesti ihan hyvä kans. Nääs. Kans on rummut. Se meni vähän niinku tossa. Snoopin Drop It Like It's Hotissa, Feet Farrell. Ehkä ihan ok. Arash. Aivan vitun hirveetä. Aivan siis todella kamalaa. Tää on varmaan Sean Paul, joka tässä vetää. No yllättäen kuulostaa täsmälleen samalta. Taas kuulostaa samalta! Eikö nyt toi ole Sean Paul? Siellä se Sean Paul räppää. Saisko... Se oli kyllä paska biisi. Tuli kuunneltu tosi ekstensiivisesti jopa läpi tälleen niin näihin muihin verrattuna, mutta se oli kyllä varmaan huonoin tähän asti, siis en tiedä. Ne on noin kyllä huonoja, noin muutkin tästä. No, tai siis toi I Need Your Love Radioactive oli huonoja. Trips oli vissi joku Gangnamista oli mennyt. No seuraava, Florida Radio Roll. Noni, semmoinen intro. Kasvatellaan. 40 sekkaa jo, eikä biisi ole täydessä käynnissä. Nyt se. Paskaa. Jaha, tää on tosta kuvasta päätellään rockibändi. Tunnesti risuaita kolmonen. Kasku ei pienempi kuin kolmonen. On tosi vitu hieno intro. Joo. Tää on tätä rockia tosissaan tänä päivänä. Go. Vittu, mitä paskaa? Missä se Williami? No niin, siellä on Williami sitten. Tällainen katsaus tehtiin ja näyttää siltä, että paskaa on usein kuunnellaan tässä maassa. Ei lisättävää.